Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Tällä videolla mä näytän teille, että mitä mä yleensä syön lepopäivän aikana. Lisäksi tää päivä oli viikonloppuna, jolloin mä sain syödä kotona kaikki annokset. Eli töissä tai koulussahan mä kannan sitten omia eväitä mukana muovikupeissaan ja ehkä tää nyt on esteettisesti kivempi katsoa, kun ei ole niitä muovikuppeja nyt tällä videolla. Mä syön aina 3 tai 4 ruokaa päivässä. Vähän vaihtelee sen mukaan, että minkälainen aikataulu on, kuin pitkään on nukkunut, mihin aikaan menen nukkumaan ja muuta tämmöstä. Tässä mä halusin näyttää nämä kaikki 4 annosta, vaikka mulla oli aikataulullisesti semmonen päivä, että mä olisin mieluusti syönyt vain 3 sapuskaa, mutta saatte vähän kokonaisvaltaisemman kuvan nyt, näin kun näette nämä kaikki 4 annosta sen 3 sijaan. Mutta mitä sitä pitemmittä puheitta, niin lähdetään katsomaan, mitä mä oikein söin viime sunnuntaina. Aamulla mä syön ainoastaan proteiinia ja rasvaa, eli tyypillisesti tämä annos sisältää jonkunlaista salaattia ja sitten mä paistan jotain lihaa, kanaa, mitä ikinä ja sitten siihen kylkeen 1 kananmunan jossakin muodossa, joko keitettynä tai paistettuna. Ja siihen päälle mä sitten heitän pähkinöitä ja öljyä ja se on valmista. Ruokana oli tämä all time favorite, jota mä oon syönyt jo vuodet enkä kyllästy koskaan, eli riisiä, iso annos, siihen päälle pakasteen vihanneksia ja kanaa ja öljyä. Ei muuta, simppeliä, hyvää, toimii ja maistuu aina ihan sikahyvälle. Eipä tästä ole kovin ihmeellistä olla, kun menee kaikki niinku ihan samalla kaavalla. Täällä taas pakasteen vihannekset ja joukkoon. Ja sitten täällä on kanan jauhelihaa. It looks like this. Sitten mä keitän tuohon joukkoon vielä 1 kananmunan ja se tulee taas totta kai siihen annoksen päälle, kuten tapana on. Ja täällä mä oon vähän valmistellut eväitä tulevalle viikolle.
höysteitä ja muita ihan mielen mukaan, mitä milloinkin huvittaa, mutta aika pääpointtina on se, että mä laitan tonne sekaan aina jotain, eli se on joko kananmunaa, valkuaista, proteiinijauhetta, kookosöljyä, ihan mitä tahansa, mutta jotain sinne sekaan. Päälle tulee aina mustikoita jossain muodossa, joko tavallisia mustikoita tai pensasmustikoita. Sitten saatan käyttää mansikoita, vadelmia, mitä ikinä nyt onkaan tullut ostettua. Ja muut lisukkeet menee sitten fiiliksen mukaan, eli vähän sen mukaan, että kuinka paljon mahtuu vielä päivän makroihin. Syöminen on hyvin tämmöistä simppeliä, ainakin omasta mielestäni. En kikkaile millään ihmeellisyyksillä. Ja mainittakoon vielä se, että mä päätän kaikesta itse, mitä mä syön, miten paljon mä syön, milloin mä syön ja miksi mä syön, mitä mä syön. Mä en saa minkäänlaisia ohjeita, vaikka mulla onkin valmentaja. Me lähdettiin kisojen jälkeen sille linjalle, että mä otan itse enemmän vastuuta kaikesta ja siitä lähtien mä oon siis itse päättänyt kaiken, mitä syön, myös sen, että kuinka paljon mä syön. Ja tää on toiminut oikein hyvin mulle, ei mitään valittamista. Ja kuten mä tuossa mainitsinkin ohimennen, niin mä siis koostan nämä kaikki annokset täysin fiiliksen mukaan, että mitä mun tekee mieli milloinkin syödä. Että siis kaikkina lepopäivinä se, mitä mä suustani alas lappaan, ei todellakaan näytä siis just tältä, vaan jos mulla on sellainen fiilis, että nyt mä haluan pastaa, niin sitten mä syön pastaa. Mä käytän usein myös nuudeleita, bataattia. Saattaa olla, että syön vaikka kanantilalta seitiä, saatan syödä leipää, leikkelettä, just käyttää enemmän banaania tai kuivattuja hedelmiä, maitotuotteita, mitä ikinä vaan tekeekään mieleen, että mikään ei ole kiellettyä. Mä saan kyllä syödä mitä ikinä haluan. Mutta tämän pidemmittä selittämisiä, niin jos tuli jotain kysyttävää ihan mihin tahansa näihin ruoka-asioihin liittyen, niin heitä kommenttia alle, kysy ihmeessä. Treenipäiviltä tosiaan tulee vastaava video joskus myöhemmin, kunhan jaksan sen teille kuvata. Ja jos sait jotain inspistä omaan syömiseen, niin tosi siisti juttu, kokeile ihmeessä. Kokeile uusia ruoka-aineita, testaile uutta. Ja ei mulla tämän enempää. Eli kiitos sulle tosi paljon, kun katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit tästä. Ja jos tykkäsit, niin laita ihmeestä peukku ylös. Ja muista käydä tilaamassa mun kanava. Niin me nähdään taas ensi videossa. Moikka!